Nyt ollaan tultu tänne Janakkalan Linnatuuleen Neste M uusiutuvan latauksen asemalle. Ja täällähän on tuttu mies Antti täällä taas lataamassa meidän kanssa, niin mitäs kuuluu? Moi, mukava olla täällä. No nyt tässä kesän aikana näitä latausasemia on kyllä tullut tosi paljon Nesteelle. Mä yllätyin, kun tuolla pääkaupunkiseudullakin siellä niitä on Keravalla ja Varistossa, mitä mä nyt oon käynyt siellä uusilla asemilla, niin paljon näitä on tullut tässä kesän aikana. Joo, eli silloinhan me nähtiin Pälkäneellä toukokuussa ja se oli ensimmäinen latausasema, mikä avattiin tänä vuonna. Joo. Ja nyt vuoden loppuun mennessä uusia tulee tai on tullut 29 kappaletta, eli tosi hyvin kasvanut tämä meidän verkosto ja meillä on 40 suurteholatausasemaa ympäri Suomen 24 loppuun mennessä. Ja siitähän ei ole kovin kauaa, kun avattiin ensimmäinen latausasema, mikä oli joulukuussa 2022 tonne Neste Hankasalmi Jari-Pekka-asemalle. Eli ihan tässä parissa vuodessa tämä verkosto kasvanut merkittävästi. Joo. No mitäs nyt ei varmaan talvella kauheasti rakenneta sitten? No nyt ei rakenneta, että tosiaan talvi tulee. Meillä on vielä tätä kuvatessa, eli tänään 4.12. aukeaa asemat Neste Kemi Lapin tuuleen sekä Neste Tornio Röyttäntielle. Nesteen ensimmäiset latausasemat Lapissa. Vaikka nyt eteläisessä Lapissa, mutta Lapissa kumminkin. Ja vielä on jokunen asema sitten tässä työn alla ja saadaan ne ennen joulua avattua. Ja sitten on verkosto tämän vuoden osalta valmis. No sitten tosiaan tulee talvi, silloin ei rakenneta ja seuraavia asemia voidaan odottaa sitten ensi keväänä, ensi kesänä ja palataan niihin suunnitelmiin sitten tuossa myöhemmin. Jatkuuko vauhti yhtä kovana? No palataan vauhtiin ja sijainteihin sitten vaikka ensi vuoden puolella, mutta tosiaan nyt nautitaan tästä tilanteesta, että ollaan saatu tällainen hyvä runkoverkko nyt aikaan. Joo, ja siis niinku kannattaa nyt valita niitä Nesteen uusia asemia, koska siellä on aika väliä. Jengi ei ole vielä löytänyt niitä, niin siellä on hyvin tilaa, ei tarvitse jonotella yhtään. Että. Kyllä, siis aina kestää niinku aikansa, että uudet asemat löytää sitten käyttäjänsä ja vaihtelee niinku asemittain, että joillain asemilla se niin löydetään tosi nopeasti ja heti ja sitten joissain taas kestää vähän pidempään, mutta kaikilla meidän asemilla me ollaan nähty se, että ajan edetessä käyttäjämäärät kasvaa ja trendi on täysin oikein. Joo. Meidän konseptiihan on paljon kehuttu ja tästä tykätään, eli meillähän yhdistyy hyvä latauskokemus, virkistävä tauko hyvillä Neste-asemilla. Tämä yksi meidän valttikortti on sitten tämä korttimaksaminen. Maksamisenhan voi myös hoitaa sitten myös Neste-appillä, mutta laitetaan nyt kortilla lataus käyntiin. Eli. Joo, mun täytyy sanoa, että mä oon käyttänyt vaan niinku korttimaksua, mitä mä oon käynyt, koska se on niinku jotenkin niin helppoa ja sit saa sen kuitin aina heti, mikä on tietysti tälle yrittäjälle tärkeää. Että. Latauskortti auki, ei muuta kuin kaapeli kiinni, noin, painetaan aloita. Valitaan laturi numero 2. Ei muuta kuin vaikka tästä lähimaksulla laitetaan. Ja se oli siinä. Se oli siinä, tapahtuma hyväksytty. Odota hetki. Siellä pallukat alkaa juosta. Noin ja siitä se lähtee. Ja kun maksaa kortilla, niin tosta pystyy lukemaan ton QR-koodin halutessaan ja silloin pystyy puhelimesta seuraamaan sitä lataustapahtumaa. Toki sitten jos maksaa Neste-appillä, yhtä lailla siitä Neste-appista voi seurata lataustapahtumaa, mutta myös korttimaksajalle se onnistuu tossa. Joo. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. No niin, nyt meillä on täällä sitten Timo Kempoverilta. Mitä sä nyt voisit kertoa meille tästä rekkalatauksesta, kun täällä on nyt ihan tällainen tuore rekkalatausasema ja tässä on nyt yksi töpseli. Yhdestähän on hyvä lähteä liikkeelle. Lyhdellä lähdetään. Tuossa tien toisella puolella toinenkin, että siinä on jo 2. Niin siis ton moottoritien toisen puolella. Juurikin näin. Eli Linnatuulessa on nyt kumpaakin suuntaa yksi. Kyllä, eli Nesteen ensimmäiset julkiset rekkalatauspisteet. Joo. Ja on tosiaan 2 kappaletta, eli pienestä lähdetään liikkeelle, mutta vielä meillä on tosi vähän oikeasti noita autojakin liikkeellä. Eli Suomessa on tällä hetkellä
pikkasen yli 100 kuorma-autoa sähköisenä rekisteröitynä. Joo. Ja jokainen ymmärtää, että se ei ole kovin iso määrä ja sitä kautta niin ei ole välttämättä kovin kannattava vielä myydä sähköä näille. Joo. Mutta tilanne muuttuu, että jos me katsotaan tilastoja, niin esimerkiksi Norjassa jo yli 10% uusista kuorma-autoista niin myydään akkusähköisinä. Ja varmaan sinne suuntaan tässä Suomessakin mennään. Ja jotkut valmistajat sanoo, että 2030 tienoilla niin puhutaan 30-50% heidän kuorma-autoista voisi olla akkusähköisenä myytyjä. Eli aika paljon kasvua on edessä. Joo. No miten tämä nyt sitten eroaa henkilöautolatauksesta, tämä asemasuunnittelu ja onko tässä enemmän tehoa? No kyllä joo, kaikki on periaatteessa isompaa. Tämä latauspiste, mikä tässä on, niin on maksimiteholta itse asiassa sama, mikä tuossa henkilöautopuolella, mutta se ero on siinä, että tästä saa pitkän aikaa sitä maksimitehoa, eli 400 kilowattia tässä tapauksessa. Tällä pärjätään tällä hetkellä oikeastaan kaikilla sähkörekoilla, koska ne rekka-autot ei ota sen enempää tehoa vastaan. Sitten jos mietitään muita juttuja tehon ohella, niin totta kai tämä tilatarve on tässä ihan erilainen, että henkilöautot on tuommoisia 4-5 metriä pitkiä ja kuorma-autot sitten on 10-35 metriä ja tarvii aika paljon enemmän tilaa ihan tähän fyysisestikin ympärille. Ja tämä oli nyt siis tämä vesijäähdytteinen. Joo, ei ihan puhdasta vettä, että siellä on jäähdytin aineena semmoinen seos ympäristöystävällistä jäähdytinnestettä ja vettä. Ja se kiertää sitten täällä. Kiertää sitten tuolta laturin sisukset, koko ton latauskaapelin ja myös vastakkeen. Niin tällä hetkellä meillä on pikkusen talvinen olosuhde, niin ei ole sen kuumuuden kanssa niin paljon ongelmia, mutta sitten kun on kesä ja 30 lämmintä ja aurinkokin vielä paistaa, niin isoilla virroilla alkaa olemaan toi lämpö semmoinen, minkä kanssa sitten niin talvella ei kuitenkaan tarvitse lämmittää sitten No ei ole, että ei ole kylmästä ollut vielä haasteita siinä puolesta. Joo. Niin paljon tässä oli sitten maksimiteho? No yhdelle pistokkeelle tosiaan se on se 400 kilowattia, mutta sitten jos katsotaan koko tätä saittia, eli tässä on molemmin puolin tietä sekä henkilöautoille että rekka-autoille, niin yhteensä tässä on 1600 kilowattia lataustehoa ja se on jaettu puoliksi henkilö- ja rekka-autoille. Joo. No mutta nyt sitten tässä on yksi, mutta sitten kun tähän tulee lisää rekkoja alkaa kulkea, niin voiko sitä laajentaa sitten? Joo, totta kai kenttää voi laajentaa ihan saman tyyliin kuin muitakin Kempower-ratkaisuja, eli satelliitteja voi lisätä. Sitten jos mietitään tehopuolen kasvattamista, niin rekka-autopuolella on nyt tulossa uusi standardi MCS. Joo. Ja siinä sitten voidaan hypätä tuonne megawatin lataustehoihin ja siitä vielä ylikin. Eli se muuttaa tätä peliä taas niin, että entistä enemmän pystytään ajamaan näillä pääväylillä ihan runkoliikennettä ilman, että siihen tuhrantuu liikaa aikaa. Et käytännössä siinä 3 vartin ruokailu- tai lepotauko ikkunassa niin pystytään lataamaan riittävästi ja matka jatkuu siitä eteenpäin. Joo. Onko niitä autoja jo olemassa, jotka pystyy megawatt chargingiin? Ei ole oikeastaan ainakaan virallisesti. Voi olla, että vähän valekilvissä tuolla pyöriikin salassa, mutta tämä standardi valmistuu 25 jossain kohtaa ja varmaan siinä on semmoinen triggeri, että sitten alkaa näkyä rekkojakin. Ja sitten jos miettii näiden välimaastoa vielä, niin on myös todennäköisesti tulossa, sanotaanko Super CCS tai vastaava. Meillä Kempowerillakin on tällä hetkellä jo satelliitti, mistä lähtee 700 amperia niin jatkuvaa virtaa, mutta siinä on taas sitten standardointi vähän vaiheessa, että muuttuuko se jossain vaiheessa isommille virroille ja myös sitä kautta tämä ajoneuvopuoli, eli siellä ei oikein ole ajoneuvoja, mitkä ottaa sitä latausvirtaa vielä vastaan. Mutta siis liitin pysyy samana? CCS todennäköisesti liitin pysyy samanlaisena ja sitä pystytään sitten vaan isommilla virroilla ajamaan. Joo. Mikä se näissä nyt sitten on tulevaisuuden näkymät näissä raskaan puolen latauspaikoissa? Nyt ei taida olla kuin tämä yksi vasta. No joo, Suomessa on muutama julkinen paikka ja jos vertaa vähän tuohon henkilöautopuoleen, niin sielläkin on niin, että suurin osa latauksista tapahtuu kotona tai saatikka sitten työpaikalla. Et puhutaan, että se on semmoinen 70-80% ehkä, 20% julkista. Joo. Jotain samantyyppistä tapahtuu tässä logistiikassakin, eli paljon tulee tapahtumaan latausta varikoilla ja lastausterminaaleilla ja näin, silloin milloin vähän enemmän aikaa tai sitten on ylipäänsä lastaus käynnissä tai purku. Joo. Mutta sitten tulee näitä julkisia paikkoja ja tällä hetkellä Suomessa on vain muutama. Tällä hetkellä on Energiaviraston tukihakuprosessi käynnissä, eli he järjesti tämmöisen tukihakukisan, minne yritykset saa jättää hakemuksia
uusien rekkalataussaittien perustamisesta. Ja sinne tuli ihan kivasti hakemuksia ja tuossa vuodenvaihteen tienoilla tulee päätöksiä sitten, että ketkä rakentaa niitä ja minne rakentavat. Ja arvioin semmoinen ehkä 15-20 rekkalataussaittia saa tämän tuen ja ne tullaan rakentaa tässä muutaman vuoden sisällä sitten. Joo, paljon siellä on rahaa jaossa sitten? Yhteensä se oli semmoinen 7-8 miljoonaa muistaakseni näihin latauskenttiin. Joo. Saako sillä 500 000 sitten yhden tällaisen? No joo, riippuu minkä kokoisen rakentaa, mutta voi olla, että tarvii vähän enemmänkin fyrkkaa siihen. Ne vaatimukset näille saiteille oli aika isoja, eli isojen teiden varrella tarvittiin 3,6 megawattia lataustehoa, eli se on aika reipas. Pienemmille riitti 1,5 megawattia, niin puhutaan kuitenkin isosta investoinnista ja tällä pyritään tietenkin täyttämään nuo EU-vaatimukset, eli tämä tulee sieltä ihan AFIRista lähtien nämä vaatimukset. Joo. Lataako nämä niinku paremmin nämä? Tietysti tehoa ne ottaa vähän enemmän, mutta nyt tämä on 174 kilowattia, että tämä on ihan tommonen, joku hyvä henkilöautokin ottaa tämän verran. Joo, se on ihan totta, että piikkitehot tällä hetkellä rekoissa niin ei välttämättä ole vielä paljon isompia kuin henkilöautossa, mutta se iso ero tulee tällä hetkellä siitä, että nämä latauskäppyrät on käytännössä vaakasuoria, eli rekka-auto ottaa koko ajan sitä maksimitehoa, minkä se hyväksyy ja sitä kautta se asettaa vähän erilaisia vaatimuksia tänne latauslaitteisiin ja nimenomaan niiden jäähdytykselle. Joo. No nyt meillä on sitten täällä Risto Veholta kertomassa vähän Mercedesen uusista sähkökuorma-autoista. Meillä on nyt tämä e-Actros, oliko tämä nyt 300? Kyllä. Minkälaisia latausominaisuuksia tämä auto tarjoaa? No tähän laturiin tämä ottaa 160 kilowattia maksimissaan, että tämä laturi menee ihan köykäisesti. Joo. Vuoden alusta nyt alkaa sarjatuotanto e-Actros 600 ja se ottaa sitten CCS:n kautta jopa yli 400 kilowattia, eli sitten pääsee tämä laturi täysiin tehoihin. Joo. Ja sitten siinä on optiona vielä MCS, megawattilataus, jopa megawattiin asti. Voidaanko se niinku retrofitata siihen se MCS? Tällä hetkellä tilataan MCS-valmiudella ja jälkeenpäin se saadaan muutettua käyttöön. Sitten kun standardi valmistuu 25 vuoden puolella jossain kohtaa. Joo. Ja paljon tässä on akkua nyt tässä autossa? Tässä on noin 300 kilowattituntia kaiken kaikkiaan kapasiteetti. Joo. No millaista ajoa tämmöisellä autolla sitten tyypillisesti ajetaan? No nyt tällä hetkellä nämä on tarkoitettu jakeluajoon ja siihen nämä myös menee pääasiassa tällä hetkellä. Noin 300 kilometriä ajaa rahtia, tietysti kelistä riippuen. Nyt on pakkasta, niin vähän alle. No minkäs verran näitä nyt on sitten sähkörekkoja tullut Suomeen Mercedekseltä? Koko ajan tulee kiihtyvää tahtia ja tällä hetkellä meillä on vielä tavoite saada 10 tällaista autoa ajoon vielä tämän vuoden puolella. Taustalla näkyy. Vielä tässä joulukuun aikana vai? No, tavoitteena, mutta saa nähdä päästäänkö ihan siihen, että 5 autoa tuossa oli lähdössä Vehkalasta, kun tänne päin lähdin. Ja kaikki on tätä 300 jakeluauto? Kaikki on sitä 300 tällä hetkellä. Joo. 600 tulee vasta ensi vuoden puolella, että saadaan joskus helmikuun kieppeillä todennäköisesti. No sähköautoissa tietysti myös rekois vielä enemmän, niin se kulutushan on aika tärkeä ja varsinkin tälleen talvikelissä, niin mitäs tässä 300 on ollut kesä- ja talvikulutuksessa? Joo, toi oli erittäin hyvä kysymys jo. Ja oikeastaan mä menen pikkusen yhden stepin taaksepäin vielä, että kun näitä aletaan suunnittelemaan kuljetuskäyttöä näitä e-Actros 300, niin me tehdään reittisimulaatiota. Nimenomaan selvitellään vähän niin kuin etukäteen, mikä on se reitin mitta ja lasketaan laskennallista kulutusta. Näiden laskennallinen kulutus on 100 kilowattituntia 100 kilometrillä. Joo. Helpolla matikalla kilowattitunti kilometriä kohti, niin voidaan aika helposti laskea aina se tarvittava lisälatauskin. Se pitää aika hyvin paikkaansa niin kauan kuin tienpinta on kuiva. Ja oikeastaan se merkitseekin enemmän, mitä siinä tien pinnalla on, kuin ulkolämpötila. Eli tämän auton liikkumiseen tarvitaan sen verran paljon kuitenkin energiaa kilowattitunti kilometriä kohti, että sitten se lämmittämisen lisäenergia, niin se on aika pieni vaihtelu suhteessa siihen energiavaihteluun. Joo. Eli sitten säätiedotukset tulee entistä niinku tärkeämpään rooliin ja tiesää tavallaan se tien pinnan sääkin kyllä. Tuosta 47 viikolta hyvä esimerkki. Me seurattiin näitä jakeluautojen toteutuneita kulutuksia ja jos 100 kilowattituntia on ollut aika lailla se keskikulutus, myös toteutunut keskikulutus jakeluajossa, kun on hyvä keli. Joo. Lämpötila sama, mutta siihen 147 viikolla tuli aika pöperölunta. Niin.
niin noin 120 kilowattituntia plus miinus oli se ajokulutus sen lumen takia siinä tienpinnalla. Et se 20% lisääntyi aika tarkkaan kulutus. Okei. Mutta ei kuitenkaan niinku moninkertaistunut. Ei moninkertaistunut. Sitten se ääriolosuhde, kun on paljon lunta, paljon pakkasta, menee sekä lämmittämiseen että niihin ajovastuksiin. Niin sitten voidaan olla pahimmillaan hetkellisesti jossain yli 150-170 tietämissä ajokulutus. Mutta ei kuitenkaan tuplaannut, että se on huojentava tieto sitten. No ei, oikeastaan tuossa pakettiautolla elin tänne päin, niin siinä katselin, että siinä noin kolmannes meni lämmittämiseen energiaa siitä kokonaiskulutuksesta, että siinä suhteessa on paljon suurempi. Joo, kyllä. Missäs käytössä tämä auto nyt on? Tässä ei ole mitään tarroja kyljessä, että tälle ei ole ainakaan niin silleen omistajaa vissiin tällä autolla. Joo, ei vielä. Ei vielä? Tämä on just tullut Koritehtaalta tämä takana oleva auto ja tämä tulee Veho Rentin käyttöön. Ja meillä onkin uutena palveluna oikeastaan, tai vanha palvelu sinänsä Veho Rent meillä, mutta sähköautoja tarjotaan tähän siirtymään sähköiseen logistiikkaan semmoista vaihtoehtoa, että voi meiltä pitkäaikaisvuokrata auton. Ja tämä menee muun muassa Veho Rentin käyttöön ja pitkäaikaisvuokrattavaksi asiakkaan. Okei. No onko tämä myös semmoinen tapa, että pääsee vähän niin kuin tutustumaan sähkökuorma-autoihin tai rekkoihin? Kyllä, nimenomaan siinä on se idea, että sehän on suuri investointikustannus, varsinkin jos on pikkusen uudenlaista tekniikkaa, vaatii soveltamista ja tietysti kokemusta siitä sähköisestä jakelusta, niin me tarvitaan siihen tavallaan riskitön vaihtoehto. Niin, saa vähän niitä pelkoja hälvennettyä taas tälläkin tapaa, se on hyvä. Niin siitä 600 vielä, niin siitä tulee sitten niin kuin perävaunullisia versioita, eikö se ole sitten niin kuin oikea rekka, ettei ole mikään tällainen jakeluauto? Jos niin voidaan sanoa, tästäkin autosta on olemassa tietysti. Tällä voidaan vetää perävaunuja 40 tonnin yhdistelmäpainoon saakka. Ja paljon tämän kokonaisesta nupissa on paino? Tämä auto tässä on taustalla 19-tonninen auto. Tämä on 2-akselinen auto. Näitä on myös 3-akselisia autoja, 27-tonnisia kokonaismassaltaan. Ja yhdistelmämassa on maksimissaan 40 tonnia perävaunun kanssa. Joo. Mutta tietysti range putoaa. Tulossa oleva e-Actros 600, niin siinä on 44 tonnin yhdistelmämassassa kokonaispainoltaan, niin noin 500 kilometriä ajokantama. Siinä on se takkujakin vähän enemmän. Siinä on tuplamäärä kapasiteettia tähän verrattuna, eli noin 600 kilowattituntia käytettävissä olevaa kapasiteettia. Teknologiasta johtuen niin kulutus on suunnilleen samaa luokkaa, eli noin 100 kilowattituntia 100 kilometrille, pikkusen reilu siinä kiloissa. No nyt on vähän kuunneltu asiantuntijoita monelta alueelta, mutta miten sitten Nesteen Hämeen uusiutuvan latauksen osalta niin tämä raskaan kaluston lataus etenee sitten tästä? Yleisesti sanoisin, että me ollaan tosi alkuvaiheessa raskaan liikenteen sähköistymistä, että raskasta kalustoa on ehkä se noin 100 kappaletta tällä hetkellä, kun sitten taas ylipäätänsä kuorma-auto on se 93 000, niin se kertoo siitä, että kuinka valtava potentiaali on tulevaisuudessa, mutta ollaan ihan alkutaipaleella vielä. Mutta tästä se lähtee ja uskon, että niin kuin tulevina vuosina voidaan yllättyä siitä, että kuinka nopeata se muutos sitten on, kun se kunnolla käynnistyy. Joo, ja mikäli mä oon ymmärtänyt, niin toisaalta tämä on myös niin kuin latauslaitevalmistajille että operaattoreillekin vähän houkuttelevampi bisnes vielä, koska täällä kilowattitunteja siirtyy aika paljon enemmän per auto. Se on totta, että helposti yksi rekkalataus voi vastata 10 henkilöauton latausta ja se tekee siitä tosi houkuttelevan, mutta toki tarvitaan sit paljon niitä lataajia, koska ne latausasema-investoinnit on suuria. Eli kun puhutaan rekkalatauksesta, niin miljoonaluokan investointeja helposti. Siitä tekee kalliiksi sen, että pitää pystyä antaa jatkuvasti korkeata lataustehoa. Jos mietitään vaikka, että olisi 4 latauspistokkeen asema, niin varmaan se minimi per latauspistoke olisi 400 kilowattia kertaa 4, eli se olisi 1600 kilowattia. Tämmöinen ihan niin kuin NS-perusluokan latausasema. Saati sitten, kun mennään sinne megawatt-lataukseen, missä pitää pystyä antamaan 1000 kilowattia per pistoke, niin puhutaan valtavista tehoista ja sitä myöten sitten todella suurista investoinneista. No miten sitten tällaisen liittymän saaminen, onko se vaikeaa sitten saada se megawattin liittymä sitten tänne
tai useamman megawatin liittymä? Suomessa niin kuin sähköverkko lähtökohtaisesti on todella hyvä. Kyllä uskon, että se niin kuin lähtökohtaisesti niin kuin hoituu ja onnistuu. Et se ei kyllä siitä jää kiinni. Et enemmän se on tasapainoilua sen niin kuin investoinnin ja sen tulevan kysynnän suhteen. Että totta kai kun tehdään latausasemia, halutaan, että niillä olisi sitten myös käyttäjiä. Joo, että vähän sellainen munakanat tässäkin. No sitä se on ja sitä ollaan nyt lähdetty ratkomaan esimerkiksi täällä Janakkalan Linnatuulessa, missä on tehty nämä ensimmäiset meidän niin kuin latauspisteet ja tässä me niin kuin opitaan ja meillä on jo täällä niin kuin muutamia asiakkaita ja toki on tilaa myös paljon uusille asiakkaille, eli totta kai toivotaan, että saataisiin näitä käyttöasteita täällä entisestään paljon kasvatettua tulevaisuudessa. Joo. No tuossa oli puhetta Kempowerin Timon kanssa tästä infratuesta, niin oletteko te mukana hakemassa sitten uusia asemia tätä infratukea? Ollaan haettu muutamille asemille tätä infratukea ja katsotaan sitten ne päätökset ja katsotaan sitten, että miten tämä verkoston kehittäminen tästä etenee, mutta vähän pidemmässä juoksussa näen, että ehdottomasti Suomeen tarvitaan hyvä raskaan kaluston runkoverkko, mikä palvelee sitten etenkin näitä niin kuin päärunkolinjoja ja näkisin myös, että tulevaisuudessa pitää pystyä ajamaan esimerkiksi Helsingistä Ouluun sähköisellä kalustolla. Joo. Julkisten latausasemien varassa. Eli kyllä se on sieltä tulossa, että tulevina vuosina uskon, että paljon tulee tapahtumaan. Joo. Ja ensi vuonna varmaan tulee jo ensimmäiset sitten lisää. No palataan ensi vuoden suunnitelmiin sitten ensi vuonna, mutta asiaa suunnitellaan ja ollaan jatkuvasti yhteydessä sitten asiakkaisiin, että yhdessä heidän kanssa keskustellaan, että missä näitä pitäisi olla, milloin pitäisi olla. Ollaan yhteyksissä ajoneuvovalmistajiin, koska he aina ensikädessä kohtaavat nämä sähköistä kalustoa harkitsevat yritykset ja siinä käydään yhdessä keskustelua ja suunnitellaan tätä tulevaisuutta yhdessä. No miten niin kuin kokonaisuutena, jos katsotaan, nyt teillä on ollut aika hyvä tämä verkosto, niin onko latausmäärät noussut siinä kulmassa, kun te olette toivonut? No ihan selvästi kovaa kasvua nähdään meidän latausmäärissä ja nähdään selvästi, että tapahtuu se, että kun asiakkaat löytää meidän asemalle, he toteavat, että tämä oli hyvä latauskokemus ja hyvä kokemus ylipäätänsä ja he tulevat uudestaan ja sitä myöten sitten saadaan koko ajan niin kuin lisää käyttöasteita sitten kasvatettua. Joo. No mut hei, ensinnäkin käykää kokeilemassa, jos ette ole vielä käynyt kokeilemassa Neste M uusiutuvan latauksen asemia. Ne on ainakin mun mielestä niin kuin sellaiset ihan premium-asemia, että monessa on katokset ja korttimaksut ja kaikki, että nämä on ihan niin kuin parasta mun mielestä, mitä Suomessa on tarjolla. Ja käykää myös kommentoimassa, miltä teidän silmää näyttää tämä raskaan kaluston lataus ja Nesteen jatkuva laajentuminen. Ja käykää tykkää videosta ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilannut ja palataan seuraavalla videolla. Bye bye! Moi!